Ulkona sataa, syksy taas on tuloillaan, mieluummin värjötelee sisätilas kun alkais ulkoilla. Katselen ikkunasta, naapurin muut on vihas, ihmisillä kädessä sateenvarjot, kaljapullon tilaus. Taivas hohkaa, tänään täällä turkoo siinä pahasti, näyttää siltä et tuloillaan olis sukonilma. Verhot vedettynä ikkunoihin, joka talossakin tie on liukas, muistakaa ajaa varovasti. Tänään on siis kylmä sadepäivä tiedossa, kannattaa itselle lämpimät vaatteet tietoa. Omalla tavalla rankka sadekin on hienoa. Sadekuuroja tulee monin paikoin. Ne tiedottaa. Aivan pohjoisimmassa Lapissa on poutaisempaa ja siellä on myös melko kireää pakkasta.